No niin, tässä ratkaistaan nyt tommonen korkeamman asteen yhtälö, 3 asteen polynomiyhtälö, 2x kolmanteen plus 5x toiseen minus x minus 6 on 0. Ja siinä ideana on nyt se, miten me tämä ratkaistaan, niin on se, että me tietysti pyritään jakamaan tuo 3. asteen polynomi alemman-asteisiin tekijöihin. Tässä voitaisiin oikeastaan nyt merkitä selvyyden vuoksi yhtälön vasemmalla puolella olevaa 3. asteen polynomi, vaikkapa että se on polynomi p. Näin, niin meidän on helpompi sitten jatkossa viitata tuohon polynomiin. Puhutaan vaan polynomista p, tarkoitetaan tuota polynomia silloin. Se, että miten me saadaan jaettua tuo p-tekijöihin, niin siinä me nyt voitaisiin yrittää sitä, että löydettäisiin yksi nollakohta tuosta p:stä. Ja sitten me tiedettäisiin taas, että siellä on tekijänä se x miinus nollakohta. Ja nyt taas se, mitä lukuja tässä kannattaisi ruveta niin kokeilemalla hakemaan, niin on niitä helppoja kokonaislukuja. Niitä kannattaa ensin yrittää, jos sellaisia olisi. Ja nyt toi on taas tuommoinen kokonaislukukertoiminen polynomi, niin siinä ne mahdolliset kokonaisluku nollakohdat, niin ne on tuon vakiotermin, eli tässä tapauksessa on -6 tekijöitä. Ja sieltä löytyy silloin 1 kertaa 6 miinus 1 kertaa 1 kertaa -6, miinus 1 kertaa 6, 2 kertaa -3, miinus 2 kertaa 3. Eli siinähän niitä tekijöitä olisi, eli plus miinus 1, plus miinus 2, plus miinus 3, plus miinus 6 on vakiotermin tekijät. Ja noita nyt sitten kun kokeilisi, olisiko noista mikään ton p0-kohta. Ja kyllä siinä sitten käy niin mukavasti ja onnellisesti, että huomataan, että toi ykkönen on itse asiassa polynomin p0-kohta. Eli p-arvolla 1 on 0. Noin, eli todetaan nyt tuo vielä tuohon näkyviin. Eli p-arvolla 1 menee nollaksi, jolloin ykkönen on nollakohta. Ja sehän tarkoittaa, että se x miinus 1 on sellaisen p:n tekijä. Eli silloinhan voitaisiin kirjoittaa niin, että se polynomi p on muotoa x minus 1 kertaa joku toinen polynomi, jota tuossa nyt taas merkitään qx:llä. Ja nythän me saadaan taas tuo toinen tekijä q selville, kun jaetaan tuo p tuolla x minus 1, ja se voidaan se jakolasku tehdä sitten jakokulmassa. Näin, ja no niin, tuossa on tuo jakolasku merkitty nyt tuonne jakokulmaan ja suoritetaan tuo jakolasku nyt sitten seuraavaksi. Ja tuossa, koska tuo on nyt niissä aikaisemmissa videoissa jo käyty niin monta kertaa tuo jakolasku läpi, niin tässä en selosta noita välivaiheita, vaan lasken sen tuohon nyt sitten ihan suoraan. Noin, sitten jakolasku on suoritettu jakokulmassa ja jako meni tietenkin tasan niin kuin pitikin, koska se p piti olla jaollinen x minus 1 ja jakolaskun tulos on polynomi 2x toiseen plus 7x plus 6. Eli tuo q, se toinen tekijä on silloin tuo 2x toiseen plus 7x plus 6. Noin. Ja silloin me ollaan saatu jaettua se p-tekijöihin. Se on siis p voidaan kirjoittaa muodossa x minus 1 suluissa kertaa suluissa 2x toiseen plus 7x plus 6. Noin. Ja nyt se meidän alkuperäinen yhtälö, joka näkyy täällä. Eli tuo p pitäisi olla 0, eli 2x kolmanteen plus 5x toiseen minus x minus 6 on 0. Niin me voidaan nyt vaihtaa tuon p:n tilalle tuo tekijöihin jaettu muoto, eli x minus 1 kertaa 2x toiseen plus 7x plus 6. Eli saadaan se yhtälö nyt sitten kirjoitettua näin. Kirjoitetaan tuohon nyt se alkuperäinen yhtälö vielä näkyviin. Noin, tuossa on meillä se alkuperäinen yhtälö. Nyt tuo polynomi 2x kolmanteen plus 5x toiseen minus x minus 6 me osataan jakaa tekijöihin. Se on x minus 1 kertaa 2x toiseen plus 7x plus 6. Ja saadaan silloin yhtälö näin. Ja nythän tuo yhtälö on sitten tuo vasemman puolen lausike on tulomuodossa.
Ja päästään käyttämään sitten sitä tulon nollasääntöä, eli sillä nyt on tulo x-1 kertaa 2x toisen plus 7x plus 6 on 0, jolloin jommankumman tekijän on pakko olla 0, niin tuosta voidaan kirjoittaa silloin, että x-1 on 0, tai sitten tuo 2x toiseen plus 7x plus 6 on 0. Näin. x-1 on 0, niin se tulee se x on 1, joka me jo tiedettiinkin olevan nollakohtia ratkaisu. Ja sitten meidän täytyy katsoa, tuleeko ratkaisuja tästä toisesta yhtälöstä, eli tuo 2x toisen plus 7x plus 6 on 0. Siinä on tavallinen toisen asteen yhtälö, niin ratkaisukaavalla me se ratkaistaan, mutta tässä tapauksessa en nyt kirjoita niitä siitä välivaiheita näkyviin, koska jokainen varmasti osaa sen sitten ratkaista. Ja kun sen sitten ratkaisee, niin huomaa, että sieltä tulee ton 2x toisen plus 7x plus 6 on 0. Ratkaisuna tulee -2 ja -3/8. Ja siinähän me oltaisiin tuo yhtälö sitten saatu ratkaista. 3 ratkaisua sieltä löytyy, enempäähän kolmannen asteen polven yhtälöllä ei voi olla enempää kuin 3 ratkaisua. Näin. Tehtävä on sitten suoritettu.